Helsingin Boys, IFF-puolustaja Jere Uronen, sä oot päässyt vähän tänne kotikonnulle vaihteeksi lomailemaan. No joo, lomailemaan. Täällä ollaan Tepsin kopis, vanha tuttu koppi pitkästä aikaa päässyt. Tosi kiva fiilis. Sulla on vähän huono tuuri. On ollut loukkaantumisia, mutta pikkuhiljaa kohti parempaa kuntoa, eikö näin? No joo, ollaan nyt päästy alkaa pikkuhiljaa juoksemaan, mutta en mä nyt tiedä, huono tuuri. Aina loukkaantumista on tuuri, mutta ei tässä auta nyt muuta. Oma joukko on lomalla, niin onneksi sai Antsilta apua vähän, että pääsee kuntoon nopeammin. Turusta vähän terveysapuja. Suomen maajoukkojen huuhkojat kohtaa Valko-Venäjä. Kaksi kertaa haluaisit varmaan itsekin olla siinä taistelussa muuta mukana, mutta miltä sun mielestä niin Suomen mahdollisuudet tuossa tuplamaottelussa näyttää? No kyllähän nyt Valko-Venäjä on ihan mun mielestä ihan voitettavissa. Tietysti siellä on vissiin vähän muitakin loukkaantumisia ja vähän pelikieltoja. Menee varmaan pakka vähän uusiksi, mutta kyllä mä uskon, että kuitenkin se hyvä jengi saadaan ainakaan ja katsotaan mitä tulee. Mutta kyllä mä uskon, että ainakin kotipelissä ollaan tosi vahva ja sitten saadaan vähän henkinen ylioten, niin sitten on hyvä lähteä sinne Valko-Venäjään. Niin, sä oot tutus kopissa. Mites tuolla Ruotsin puolella, niin kerkeät sä kauheasti seuraa, mitä täällä veikkausaikassa ennen kaikkea Tepsissä tapahtuu? No joo, kyllä tosi niin kuin innolla ja kyllä kuitenkin muitakin kavereja pelaa tosi monessa muussa seurassa täällä. Kyllä seuraa niin joka kierrokset. Tietysti sit kun pystyy näkemään, niin katsoo nyt pelejäkin. Esimerkiksi just kun klubi kaatui Helsingissä 2-0, niin näki onneksi sen pelin just siinä. Niin, hyvän pelin kyllä sitten. Kyllä mä mielenkiinnon seuraan. Mites toi Ruotsi länsirannikko Helsingin Boris on henki ja veren futiskaupunki? Sä oot viihtynyt siellä mainiosti. Joo, on tosi hyvä. Kyllä siellä on koko kaupunki vähän ymmissuun. Kevätkierroksen jälkeen on johdata 4 pistettä nyt sarjaa. Kyllä se on tosi hyvä fiilis niin kaupungissa kuin kentällä kuin kopissakin. Että kyllä siellä menee tosi hyvin tällä hetkellä. Mitäs Ruotsissa niin noita vierasmatseja isoilla paikkoilla, niin jäätte Bari Malmö ja Tukholmaan, niin siellä on melkoinen meininki? No joo, että meillä oli nyt, sä pääsit telkkarista katsoa, kun oli tuo derby. Että kyllä siinä on vähän samanlaista kuin täällä on tietysti kopit vähän lähekkäin Tepsiä Interi. Siellä ei ole ihan yhtä lähekkäin kopit, mutta kyllä siellä on vähän samaa sellainen viharakkaisuuden kyllä. Aika monessa kokoisessa. Kiitoksia Jere, nauti vähän lomasta ja koita saada itse kuntoon. Yes, kiitti.